Tervetuloa uuden joulutarinan pariin. Tuntui, että oli kulunut ikuisuus lasten levollista unta ihaillessa, kun yhtäkkiä tonttu havahtui. Hyvänen aika! Lunta on satanut niin paljon, että jälkemme ovat peittyneet sen alle. Miten me nyt löydämme takaisin pesäkolomme? Hän ei ollut ennen nähnyt tätä vaalean sinistä mökkiä tai liikkunut näillä seudulle koskaan aikaisemmin. Tonttu alkoi hätääntyä. Olihan niin paljon vielä tehtävää ennen joulua. Ja piparitaikinan palanenkin oli jäänyt kotikollon oviaukolle. Hänen lähtiessään tittelityytä etsimään. Mitä jos joku löytäisi taikinan ennen kuin hän ehtisi antaa maistiaisen siitä tittelityylle? Ystäväni, älä huoli, tittelityy totesi rauhallisena. Minä sain juuri loistavan idean ja tiedän, kuinka pääsemme takaisin kotiin. Kaksikko marssi suorinta tietä vaalean sinisen mökin piharakennuksessa sijaitsevan kanalan sisälle. Kanalan väki oli sikeässä unessa. Olihan nyt jo keskiyö. Yksi kanoista kaakatti hiljaa unissaan. Tonttu näki pienen peltohiiren, joka oli salaa kömpinyt yhden kanan lämpöisten siipien alle nukkumaan. Tonttu ja Peikko kiipesivät hiipien korkealle orrelle ja herättivät varovaisesti siellä nukkuvan komean värisen kukon. Herra Kukko, me tarvitsemme apuasi! Kukko ymmärsi heti, mistä oli kysymys. Eläinten keskuudessa nimittäin yleisesti tiedettiin, että joulun alla kaikkien olentojen tehtävänä oli auttaa tonttuja työssään ja varmistaa näin rauhallisen ja mukavan joulun toteutuminen. Tittelityy kapusi kukon selkään ja tarjosi kätensä tontulle. Hyppä kyytiin! Hieman epäröiden tonttu tarttui tittelityyn käteen, mutta punnersi lopulta itsensä Peikkotytön taa istumaan. Pidä lujasti kiinni, nyt mennään! Huusi tittelityy innokkaasti ja niin Kukko ampaisi Peikkotyttö sekä tonttu selässään kohti metsää. Vastoin yleistä luuloa, kukot osaavat lentää. Pitkiäkin matkoja, etenkin joulun alla ja silloin, kun heillä on hyvä syy lähteä lentoon. Kukko juoksi vielä pienen spurtin pihatietä pitkin kaksikko selässään ja kovaa kiekuen se lähti lopulta lentoon. Samalla hetkellä vaalean sinisen hirsimökin makuuhuoneeseen syttyi valo. Mahtoi isäntäväki ihmetellä, miksi Kukko kiekui kurkku suorana keskellä yötä. Tänään on joulukuun 10. päivä. Kerro tontulle kommenteissa, mitä joulupuuhia sinä olet tehnyt ja mitä aiot vielä tehdä ennen joulua. Huomenna tonttu kertoo teille tarinan siitä, miten revon tulista pystyy lukemaan taivasviestejä. Tonttu toivottaa teille kaikille hyvää joulun odotusta ja nähdään huomenna uuden joulutarinan parissa.